No morjes. Näin täällä. Koirat hyppii baaritiskille. No sä taas leputat baaritiskillä. Mitä? Sä taas leputat baaritiskillä. Mulla on tämmönen meidän oman bungalow kyllä tämmönen. Mesta. Uusi ystäväni. Uusi ystävä. Se meni sun lukuhetki. Mikä sun nimi on? Näyttä Hauta. Nimi on Hauta. Ollut vähän laiskasti nyt kuvattu tätä materiaalia. Joo, mulla ei ollut tehty yhtään mitään, mutta kun hengailtu. Eilenkin me vaan koko päivä maattiin joko bungalovissa tai sitten riippumatossa. Älä tipu! Sitten luettiin kirjoja ja mä jumitin ton tietokoneen kanssa ja Janne luki jotain kirjaa. Ei tehty yhtään mitään koko päivänä. Tänään ollaan oikeastaan jatkettu samaa linjaa. Käytiin kirjakaupassa, ostettiin uudet kirjat ja ollaan vaan oltu. Näytäs mikä kirja sulla on. Mikä toi on? Harry Potter ja Deathly Hallows vai mikä se on? Se just. Tokihan sä oot sen aikaisemmin lukenut, mutta Pari kertaa. Harry Pottereita ei kuulemma voi lukea liian montaa kertaa. Mä taas kävin hakemassa. Mikä tää nyt on? Stephanie Meyersin Breaking Dawn. Viimeinen osa. Mulla on jäänyt tää jostain syystä lukematta. Niin. Nyt sit ajattelin, että sen vois vaikka lukea pois. On tossa pariksi päiväksi tekemistä. Toissa iltana me oltiin siellä Half Moon bileissä. Jep. Sinne mä en oikein uskallettu ottaa mitään arvotavaraa mukaan, kun kuitenkin oltiin melko vailutuulella, niin siellä on helppo päästä eroon kameroista ja muista vastaavista. Oli siellä kyllä ihan vitusti porukkaakin. Niin oli. Niin noin. Sen jälkeen me ollaan oltu vaan tässä näin. Tossa on Marian paikka. Tulee vähän sitä vettä, niin sen takia tultiin tähän näin. Tässä on taas meitsin paikka. Tossa on meri. Taustalla. Ei mikään paskempi. Laineet liplattaa. Se on kosteen ilman vähän semmonen nihkeä. Joo. Nihkeä, tää koirakin on ihan märkä. Joo, se on vähän satanut vettä ja Meillä hukkostaa, mutta ei se sitten ruvennut kuitenkaan salamoimaan. vähän jyrisi, joo. Että tuli jonkun puoli tuntia. Joo. Lähinnä tämmönen kosteen ilma. Ei toi Samui ton kauempana oo, että Illalla näkyy valot niin. tänne. Oli tarkoitus tänään lähteä tänne Hadriniin, tonne eteläkärkeen, vai on se eteläkärkeen? Se asiassa Hadrini on niinku tuolla. Tuolla on Hadrin. Vähän tämmönen kosteahko ilman, en tiedä lähdetäänkö. Kello on kuitenkin nyt jotain, mitä se on, jotain 6. Jotain niin, se alkoi. Se jalkapallomatsi alkoi. Jengi rupesi sitä tsiikaan. Me kun taas ei kumpikaan oikein välillä tuosta jalkapallosta. Niin. Tuli vissiin maali. Tai jotain hirveä meteli. Joo. Tultiin tähän näin. Chillataan Hauvan kanssa täällä. En oo Hauvaa nähnyt ennen ikinä. Se vaan tuli tähän. Joo. Se on minun systeemi. On näitä beachikoiria. Ne ei tykkää muista kuin farangeista. Ne. Paikallisia ne vihaa. Niin en tiedä. Oletko ihana Hauva? Mä viedä tän kotiin. Eivät taida päästää tullissa läpi tommosta ötökköä. Sä paitsi Patu voisi olla vähän ihmeessä. Tää on Patun uusi tyttöystävä. Niin. En mä tiedä, onko se tyttö. On se tyttö. En viitti lähteä zoomaamaan. Ehkä parempi näin kaikkien ihmisten mielenterveyden vuoksi. Näinpä. Tiedän mitä Keimolan tyypitkin ajattelee. Täällä ovat Näkevät tuommoisen. No joo, en sano edes loppuun.
Meillä olisi tässä vielä, mikäs mones päivä nyt on? Nyt on 20. Olisiko Nyt on ensimmäinen? maanantai. Se ei ihan väärin. Olisi maanantai tai tiistai. Joo, Maanantai. 20. tai 21. päivä. 21. 19. päivä oli ne bileet, joten niin kuin eilen oli 20. No niin, 21. päivä. Onko meillä enää pari päivää aikaa? 25. päivä lähdetään takaisin. 25. päivä aamulla 8.30 lähdetään. Otetaan tosta. 26. päivä olisi, 26. päivä olisi täällä noin. No, full moonit. No, jotenkin mitä lähemmäs ollaan tätä kotiin pääsyä tultu, niin sen merkityksellisemmäksi on tullut tää chillaaminen tässä näin. Sitä paitsi meillä on Bangkokissa paljon tekemistä vielä. Pari päivää pitää jättää aikaa sille, että saadaan tehdä mitäs meillä on siellä Bangkokissa? Shoppailu. Ostetaan matkalaukku ja täytetään se tuliaisilla ja vaatteilla ja kengillä. Niin. Lähinnä kai. Sellaista. Ei siinä mitään. Katsotaan missä vaiheessa jaksaa taas kuvaa. Viimeistään katamaraanilla sitten lähdetään tästä Niin tosiaan. tonne rantaan. Nyt me otetaan vaan chillisti. Tuolla pitäisi vielä käydä jossain välissä kun jaksais vaan. Uimas. Ei ole käynyt parin päivän kanssa uimassa ollenkaan. Ei, kun täällä on low season aika, niin tää vesi on tosi matala. No nyt se on vähän korkeammalla. Mutta niin siis luvattoman matalallahan toi vesi on ollut. Siinä on silleen, tosta pääsee kahlaamaan joku 50 metriä ja se on tohon asti. Ehkä niinku just tohon Ne. polven alle maks. Mutta joo, täytyy katsoa niin tosta voisi käydä vähän. Sillä on tosiaan, kun siellä on rapuja siellä pohjassa, niin sain ehkä sellainen pienoisen paniikkikohtauksen, kun mentiin tonne ekaa kertaa. Se vilistelee 5 metrin välein vilistää joku rapu alta. Niin. Ei menty uimaan. Joo, ei menty uimaan. Selvästi. Toivottavasti kiva päästä kokeilemaan sitä snorklaamistakin, mutta täytyy nyt katsoa. Onpahan enempi syytä tulla tänne takas. Heti kun vaan kerkee. Vittu olisi joulupanganilla. Jouluna pitää olla kotona. Kotuna. Lumeen keskellä. Näinpä. Okidoki. Palaillaan. Moi moi.